Jomman kumman hengitys kuuluu ihan vitun kovaa. Välli vittu. Onko se välli? Yleensä välliltä ei meidän kuulu ääntä yhtään, nyt sit kuuluu sit hengityskin ihan saatanalla. Älä helvetis. Joo, ihan vitullinen puuskutus kuuluu tänne. Aikaisemmin kaken hengitys on kuulunut ihan vitun kovaa, mutta nyt sitten se taas kuuluu. Joo, kai huomappa hengitys joo, peittää sen. Kyllä mekin on kaken hengityksen monesta kuullut, mutta tää oli nyt kyllä niinku vielä paljon kovempaa, mitä kaken hengitys on kuullut. Okei. Hengittelit jos joku lähtee. Huolettaa kuin huora kirkos, saatana. Kuuntelin äsken tossa just jotain vanhoja poikia viiksikkäitä, mut sit myös toi Lennikallensa Saimaan saaressa pikkuinen torppa. No eikö se oo saatana sama biisi? Vanhoja poikia viiksikkäitä ja sit toi... Miks se toinen oli? Alpatrossi varmaankin. Niin Alpatrossi kyllä joo. On nimittäin itse luottamus, kun on vetänyt pari proppia. Ei ihan osaako tulee vai? Aika muista pätkää. Oo, kunnon paanaa. Tällaista on just hauskaa ajaa tälleen, kun ei edes tiedä mitä sieltä tulee. Vähän kun tulee sunnuntai ja on ihan saatana viihdyttävää. Tälleen peräkanaa vielä välillä vaihtelee vähän paikkoja. Joo. Loistavaa. Vaan ettei vittu ajaa ulos vaan. Niin. No, sekin on viihdettä omalla tavalla. Vähän nurmikon puolella. Tiukkaa se. Joo. Oh. Takasiipiläksi. Oh. Kuusi veljää eessä ja satanen takia. Oh. Ei vittu, toihan on ihan älytön ajonautinto.